Moi! Moikka! Eli tää on nyt niin kun... Meidän molempien blogiin tulee sama video. Peppi. Eli olemme mökillä ja me oltiin täällä shoppailemassa aika tiistai 26. päivä. Ja multa on pyydetty ainakin semmoista videota, missä mä esittelisin jonkun mun kaverin kanssa niin ostoksia yhtäaikaisesti tai sillä lailla, että sitten esiteltäisiin molemmat omat ostoksemme. Ja niin. Päätetään nyt tehdä, kun molemmat shoppailtiin. Joo, ja sit mun blogin lukijoille vähän ilmoitusasiaa. Eli mä en oikein oo pystynyt tehdä niitä postauksia. Eilen me yritettiin saada Sofian konetta laittaa, mutta se ei vaan mennyt. Joten teidän on vähän turha odottaa tältä viikolta hirveästi mitään postauksia, ehkä jotain pieniä. Ja sit ensi viikollakaan mä en voi kertoa syytä, miksi ensi viikolla ei tuu postauksia. Mä kerron sen sulle kohta. Okei. Mutta ensi viikolla tulee viikon tauko. Mä yritän tehdä muutama ajastetun, mutta sit mun pitää tehdä ne tällä Sofian mökillä. Ja täytyy katsoa, miten riittää aika. Okei, mutta ehkä mennään noihin Ostoksiin. Joo, joten ette sen vuoron perään niinku. Joo. Mennään kauppa kerralla. Eikä. Ensimmäisenä Ginetricot. Mä ostin itse tämmösen aivan ihanan kesämekon. Tää oli 30. Ja otan näistä sitten kuvat, että jos niin se on tommonen mä en sekaisin, mikä tää on? Rintamus tai joku. Ja sitten se on niinku 3 eri, valkoinen, sitten tommonen oranssi ja sitten tommosen punaisen. Tommonen salsa-hame GT:stä. Sitten mä ostin Ginetricosta. Sori, mun pakko tehdä näin vähän aikaa. On vaan normaalisti. Joo. Joo. Mä ostin... Onks tää nyt sitten shaali? En tiedä. Tämmöinen. Se on tämmöstä kuviota. Tää maksoi 14,95. Ginetricosta. Tää on kiva bikineitten alla. Bikineitten päällä. On tullut jo kokeiltua käytössä. Oltiin äsken Yyterissä. Seuraavaksi H&M. Oltiin H&M:ssä varmaan kieltämättä 2 tuntia. Meillä oli hirveästi kaikkia vaatteita. Tulikin tosta mieleen. Niin että... mitä tästä voi sanoa? Kiitos. Kun semmoiset serkukset. Me odottiin kysyä teidän nimeä. Mutta kumminkin serkukset tulivat moikkaamaan meitä siellä H&M:ssä. Joten kiitos paljon. Siitä oli tosi kiva nähdä ja muutenkin. Ja se oli kiva, että luitte myös mun blogia, koska yleensä se menee sillä, että lukee vaan Sofian blogia ja sitten mä oon sillä, täsmä vaan. Mut niin, H&M sitten, että oltiin siellä tosiaan ainakin 2 tuntia. Molemmilla hirveät kasat, kaikkea sovitettavaa. Ja silti me löydettiin molemmat vanhat jutut. Mutta mä löysin tämmösen tosi ei munlaisen. Mä en siis tiedä mikä tän vaatteen. Kai tän toisesti takki. Se on takki. Ja se maksoi 15 EG. Se oli siis alennuksessa. Ja se näyttää tältä. Se menee... Saatte varmaan niin ihan mielettömän hyvän kuvan tästä, mutta mä pitän tän yhden napin tästä nopeasti. Tää on tosiaan H&M:stä, niin kuin sanoin monta kertaa jo. Niin... Se on semmonen istuva malli. Näytteltä. Siinä tulee 3 nappirivistöä. Ettei saa kyllä mitään selvää. A-linjainen. A-linjainen ei ole veneen tosta tonne vyötäröstä alaspäin. Istuu tosi kivasti ja näyttää varmaan tosi hyvältä parkkienkaan. Olen nähtiin kuvia. Mua ärsyttää, kun toi valo on niin huono. Mutta ei sitä oikein voi mulla ottaa. Mä sanoin, että mä otan sen jalosta, mutta ei me tarvita sitä. No. Niin, miksi sä ottaisi sitä jalosta mukaan? No kun sä sanoit, että ei. Sä kyllä tiedät, että tarvii joo. Näin vaan. Sitten minä ostin persikan värisen tuupitopin. Tää maksoi... Se on vaalea persikka, ei ihan persikka. Niin. Tää maksoi 4,95. Ihan tämmönen perus. Joo. Mulla jäi ehkä vähän kaivertaa semmoitteet punertavat sortsit mut. Ja yökäivär, eikö se olikin GT:stä? Yökäivärtävän GT:ssä semmonen sininen hame. Sitten seuraava liike nimeltäänsä se, eli Kubus. En tiedä sanoa niinku Subus vai Kubus. Mä en sanon Kubus. Ostin 2 asiaa Kubuksesta. En tiedä miksi tätä pienempää pussiin, mutta mä ostin
tämmöiset, kun mulla on ne beesit H&M uikkarin alaset, niin mä ostin niihin tämmöiset yläosat. Tämmönen tosi kiva. Olkaimeton ja olkaimellinen, mitä haluaakaan. Tää oli, paljon tämä maksoi. Sanoitko sä muuten paljon toi tuupitopi maksoi? Joo, 4,95. Joo, tää maksoi 15 €, 14,90. Ja sit mä Ei tossa tullut alennusta. Sitten mä ostin tämmöseen hupparin. Tää on tosi kiva, mä ajattelin koeviikoille. Mutta se maksoi 9,90. Tämmönen tosi kevyt, tää mikä on vähän paksu huppari, harmaa, missä lukee 84. Takana, en tiedä miksi. Tämmönen perus harmaa huppari, tosi kiva. Ja ihan nopeasti tämmöiset kivat mummopantsit Hongkongista. Sitten, kehtaaks mä näyttää? Uikkari yläosa, ihan tämmönen perus. Alaosa. Alaosa, musta. Makso 7,90. Siis kubuksesta. Ja sitten yläosa. 7,90 myös. Kyllä. Tämä aika heti, että jäädy. Joo. Joo. Eikö mennään nyt syömään nyt. Ostuksen esitelty. Me otetaan paljon parempia, tai otetaan kuvia, ettei Joo. tehdä enemmän selvää. Okei. Moi moi. Moikka. Hei! On nopeasti. Ja Mari. Kiitos. Ei Mari. Kiitos kun tulit katsomaan meitä kubuksesta. Okei, moikka. Moikka.